Sinä olet ansainnut tämän. Kevyen askeleen, kimalteen, yhden huolettoman päivän, kukat, kahvin ja teen. Sinä, joka päivästä toiseen kannat puita, mietit muita, muistat ja muistutat, ennakoit ja aavistat, otat huomioon ja puheeksi, johdat ja olet johdettavana, joustavana, katkeamattomana, usein huomaamattomana. Sinä saat ottaa nyt kiitoksen otteesta, joka pitää, ajatuksesta, joka kantaa, tunteesta, joka on totta silloinkin ja varsinkin silloin, kun kaikki on vaikeaa. Eikä sinua kuulla, etkä kuule itseäsikään. Puhu vaan lujalla äänelläsi. Jatka, vaikka joku keskeyttää. Sillä sinulla on annettavaa. Muut tietävät kyllä. Kun kaikki muu katoaa, sinä olet siellä. Aina siellä. Sinä. Ja sinä olet ansainnut tämän. Yhden kimaltavan kevyen askeleen, pienen höytyvän kevyen hetken. Huokaisun vailla huolta, tai ajatusta, tai suunnitelmaa, aikataulua. Olet aikamoinen. Nainen, kuuletko? Tai uskoitko? Olet ansainnut tämän.